No niin, terve. Muut kissat naatti alkukesästä, Pelle naatti pahvilaatikosta. Käypä se tuollekin. Mikäs siinä? Ei se vaan kannustettiin Suomi voittoon. Ei ollut kyllä kovin jännittävä peli. No, pääasia, että voitto tuli 3-0. No, nää on näitä tämmösiä peliä taas. Hirveesti silleen kahtomista noissa, kun miettii, että no USA vastaa. Tapahtumia riitti kyllä ja mähinöitä ja muuta, mutta nää on tämmösiä niinku tää Itävaltaa vastaan ja Iso-Britanniaan. Niissä paljon mitään tapahtuu. Suomi tekee maalia vai? Suomen peli. Valametti kävi tänään heittämässä pienen reissu. Päivän reissu. Kävi halakomassa puita. Olen tuossa yhdellä sukulaisella lainassa tämän päivän. Kävi tekemässä omia polttopuita. No, lähdetään kohta kurkistamaan yksi paikka tuossa, mikä juolahti mieleen. Jotta tässä vuosikausiin tullut käyty itsekään siellä. Muista, mitä sieltä löytyy tässä. Kohtaa se selviää. Tänään kävi vieraita tuossa. Pyörähti tutustumassa paikkaan. Ja turaukko. Kiitoksia vaan käynnistä vieraille. Mukava oli heidätkin tavata livien. Mukava vierailukäynti. Näitä on muuten näitä Savonturaukko-lippiksiä, mikä on päässä tällä hetkellä näitä. Jos joku haluaa tilata. Näitä löytyy tää armimallia vielä. Joitakin kappaleita tuosta erästä, mikä nyt on tossa. 25€. Kappale kaikki ne kuluine. Sähköpostiin voi laittaa niitä tilauksia, jos joku haluaa tuommoisen lätsän laittaa pää. Nythän on kesän lippiskelit. Kanavan tiijosta löytyisi sähköpostiosoite. Nyt lähdetään kahtaa se paikka. Otetaan tuosta nuo tikkaat. Joudutaan kiipeilemään vähän korkeuksiin. Se on tosissaan semmoinen paikka, että ei ole tullut kyllä vuosikausiin käytyä. Kovin tarkkaan muista, mitä siellä on. Ei ole tuo paikka. Vaan tuo. Tuolla ei ole muuten käytykään. Silimille. Tiputaan kaikki tikkaat. Jännitys. Oho. Seraimetkin ruostunut kiinni. Ei ole ihan äskettäin mitään käytettä.
puutavaraa. Onko täällä nyt mitään niinku käyttökelpoista näin menneillä oleviin tai tuleviin projekteihin? Aika erikoisen mittaisia. Olisi pitänyt lamppu ottaa mukaan. Mistähän nuo? Että sitä ei jättää kevyyttä ohkasta, jättää hirtti. Onko pätki? Siinä ainakin meidän noita tuvan paneeleita sisään. Seinien. Omituisen mittaisia on kyllä nää. Ei varmaan kyllä noihin projekteihin käännä. Pääsyköhän tuonne kahtamaan. Ii. Mitä lauta tuo? Aika pimeet. Kyllähän näistä tietysti jotain rakentaa, mutta ei varmaan noin roskakatoksia eikä nää oikein. Joo, tää on tää vanhan niin sanottu raktoritallin ullakko. Kyllä muista edes milloin on täällä käynyt viimeksi. Eikä täällä hirveesti oo tuommoista. Mitä vois noin parempi tuotteisi, myyntituotteisiin käyttää. Hengissä pois. Jotain leveitä lautoja. Ei tullut kyllä mittaakaan mukaan. Oh, eiköhän tää taas nähdä. No ihan niin kuin olisi vähän irtonut se pätki. Siinä on noin melkein ensi talvi saunapuut, ei ehkä ihan riitä. Sauna ja takkapuut. Se on minun paikka se. Siellä on nyt tullut yhteensä 7 kappaletta mun iihkanoilta. Tosi pieniä vielä, mutta siitä ne varmaan suurena. Pikkuhiljaa. Nähä on nyt niitä ihan ensimmäisiä. Sitäkö ihmettelitte, että eikö munin ne kanat ollenkaan. Ne on vielä niin nuoria, kun ne tuli meille. Ei ollut vielä muninta iässä, mutta nyt on. Oliko se nyt 20 viikkoa vai mikä se? Ikääkö ne ruppee munimaan? Nyt se alkaa. Munia tulemaan.
Ei, eikö ole mitään tuomista. Kohta lähdetään nukkumaan, kello on niin paljon. Joo, käytiin kurkistamassa paikka. Ja sillä hirveesti ollut kyllä mitään järkitä vaaraa. Nätti on kyllä kesä ilma. Ja onhan aurinkolasitkin tuossa. Käki kukkui. Tuo on tuo linnunpönttö, mikä laitettiin sille kevättalvella tuohon. Tuossa. Sitä on yrittänyt seurailla tuolta ikkunasta. Mikä lintu siinä pessii? Ja pessiikö siinä joku lintu? Ekanaskin tuli talitintti ja silloin keväällä heti, oliko se seuraavana vai samana päivänä kun laitoin. Sitten siinä pyöri jossain välissä varpusia. Ja sitten kirjosieppoa. Minun mielestä siinä nyt viime päivänä on taas ollut tuo talitintti. Et en tiedä mikä, kuka siihen nyt on muuttunut. Kyllä siellä liikennettä näkyy joka päivä. Että lintu sinne pyrähtelee ja kurkistelee. Palataan taas asiaan. Ei kun morjesta.